Moi! Mun nimeni on Amanda. Ja tämä ohjelma on turvallista matkaa. Nyt meidän on yhdessä tarkoitus hiukan oppia, tutustua, katsoa ja tietysti havainnoida liikennesääntöjä. Kaikki ihmiset, kuten esimerkiksi lapset, nuoret, aikuiset ja vanhat, meidän kaikkien pitää tietää ja noudattaa liikennesääntöjä. Kaikki haluavat varmasti liikenteen olevan turvallinen paikka ja pyrkivät välttämään onnettomuuksia. Muistakaa siis pitää itsenne ja toisenne turvassa. Tule mukaan oppimaan! Sen liikennevaloissa on erityisen tärkeää katsoa tarkkaan, milloin saat ylittää tien. Punainen valo tarkoittaa seis. Odota vielä. Vihreä valo taas tarkoittaa, että saat ylittää suojatien. Suojateitä on nimittäin kahdenlaisia. Sellaisia, missä ei ole liikennevaloja, ja sellaisia, missä valot on. Molempia ylittäessä tärkeintä on, että olet turvassa ja katsot aina tarkkaan. Suojatien liikennemerkissä näet kuvan samanlaisista raidoista, jotka myös ovat valkoisina raitoina oikeassa suojatiessä. Kun saavut kohti suojatietä, ensimmäinen asia, mikä pitää tehdä, on pysähtyä ennen ylitystä. Sitten katso molempiin suuntiin, oikealle, vasemmalle, oikealle, ja jonka jälkeen voit ylittää kadun. Suojatien yli ei myöskään saa rynniä juosten tai löntystää liian hitaasti. Pyri kävelemään normaalilla, reippaalla vauhdilla yli. Katsohan, kuinka suojatien yli kävellään. Te tiedät varmasti ja monia liikennemerkkejä, mutta kerrataanpa hiukan. Liikennemerkit ovat jaettu erilaisiin ryhmiin, kuten esimerkiksi kielto, varoitus ja rajoitusmerkit, jotka ovat aina väriltään punakeltaisia. Määräysmerkit ovat väriltään sinivalkoisia. Opastus- ja ohjemerkkejä voi olla paljon eri värisiä ja erilaisia. Tässä vielä suojatien merkki. Stop-merkki. Jalkakäytävä ja pyörätien rinnakkain. Piha-alue tai katu. Jalankulku kielletty. Pakollisen ajosuunnan määräysmerkki. Auton nopeusrajoitus. Pyöräily kielletty. Alue vain jalankulkijoille. Varo leikkiviä lapsia. Tiedätte jo varmasti, kuinka saatte itsenne näkyvämmäksi muille pimeässä. Arvaatko jo? Aivan! Heijastimella! Heijastimekin voi olla hurjasti erilaisia. Ranteeseen laitettavia tai
tai hihaan, tai takin helmaan, tai heijastiliivi, kuten tässä nallella. Niitä voi olla erilaisia, kuten vaikkapa tämä, tai tämä. Laitetaanpas nallelle vielä vähän lisää turvaa. Kun auton valot heijastavat pimeällä nalleen, niin hän näkyy aivan varmasti. Minäkin käytän aina heijastinta. Muistakaa tekin pitää itsenne turvassa heijastimella. Mukavaa, kun olitte kaikki mukana tarkkailemassa, havainnoimassa ympäristöä ja täten oppimassa. Olen varma, että opit jotakin. Kiitos, kun olitte seurassani. Moi moi!